Liina kaikki kunnossa. Milla näitä sormia Liinalle, Liina kattoo tuolla. Hyvä, hyvä. Hei, eikö se ole semmoinen aivokärähdystesti, että näin pystyt siinä? En mä varma. Tulee hei vähän pidempi jakso tästä. Muutama minuutti. Ja kyllä sen kohtuu paljon. Vähän jo kärelläkin tökit. Siinä päälle.
Ja antaa. Peppi, nosta vaan pussi. Iida, jää sä nyt tohon noin. Keskemmälle. Lähemmäs keskustaa, ei tarvitse tulla alemmas. Tulee lyhyt. Aika lyhyt. Keskikenttämuuriin. Kattila katon muurin paikka. Totta, Heta. Tulkaa. Tai itse asiassa Pautsinen ja Villa tulkaa teki kaikki vaan tuota. Otetaan. Joo.
Syöttösuuntia. Mihin voi syöttää? Nyt olis kärjät ihan vapaan. Vaihdellaan lihavaihtoon, valinnanvaihtoon, ennanvaihtoon.
laita. Tuki.
Tuomio sen, että tää oli meidän... Ei, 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 ei,